niin, tervepä terve taas kaikille. Se on Mr. Jallu taas täällä, ja tänään me jatketaan tätä meidän Terrarian Let's Playtä, jossa me nyt heti alussa lähdetään vähän tätä Helvetoria jatkamaan. Onko meillä muuten niitä? Onhan näitä kuuden platformeja, ja suotiokin on ihan kiitettävä määrä, joten ei kun vaan alaspäin. Tässä oli tämä luola, mihinkä me pysäytti viime kerralla, mutta nytpä jatketaan ihan alaspäin, ja katsotaan, että mitä löydetään. No, tuossa on sopiva. Ja noin. Pistetään nämä oikeastaan vähän tälle lähekkään tähän. Jaha, siellä on näköjään zombi tulossa. Antaa vaan tulla! Ei, mä oon vähän parempi miekka nyt. Ei tää ihan vielä mikään... Kuitenkaan mikään Fiery Greatsword tai mikään muu semmoista. Ja nyt on silmäkin tullu, oi! Aika on hieno väistö ja isku sitten takaa. No tulee nyt tänne ja tappele. Fataka man! Noin. No niin, mutta sittenpä taas jatketaan tästä. Ja alaspäin, okei. Jaha, mikäs täällä on? No, ollaan sopiva ja sitten... Ja taas sieltä tulee. No. Ja toinen. Ja kolmas. Vieläkö tulee neljäskin? Ai. Oi, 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 oi. No ei, nyt on paha, nyt on paha. Kuolkaa, kuolkaa, kuolkaa. Ja noin. Nyt ei pitäisi tulla enempää. Noniin. Mikä oli me vesivanaa täällä mennä? Mik? No onneksi tuo... Ja voi hitto! Taaskin sieltä tulee. Au! No ai, hitto! Et tapa minua kyllä nyt. Noniin, zombi, kuolehan nyt. Noin, ja... Noin. Mepä oikeastaan kassaan tähän tämmösen pikkusen seinän, että ne ei vaan voi tulla täältä. No niin, sieltähän niitä jo heti taas tulee. Eiköhän se tuo ihan sopiva. Ei niitä ainakaan pitäis kyllä päästä sieltä... Joo, eivät pääse. No niin, mutta nytten päästään vihdoinkin rauhassa vähän rakentelemaan tää. Mikähän ihme vesivanansa tämä on tässä. Op. Okei. Okay. Ja. On tuo sopiva. No eipä tietenkään ole. Olisiko siinä? Näinkö se tää vesi vaikuttaa tähän nyt? No voi hitto. No, lähettää nyt vaan alaspäin sitten menemään ja jossakin vaiheessa pitää sitä kaivaa vähän nopeasti semmonen hengitystunneli tähän. Kuparikki samalla. Ja noin, ja nyt ota sitä henkeä sieltä. Noniin. Hakattahan nämä kuparit tästä, että saadaan sitten tehty vähän armoria, kun päästään takaisin tuonne ylös. Näin, ja tuo vielä tuosta. Pitää vielä soihtukin nyt tuo. Ja sitten taas jatketaan. Heti siinä vaiheessa, kun tuo osso tuon puolelleen välliin. Mikä on nyt? Se seuraava hankintustunneli. Kaiva vähän nopeammin, kaiva vähän nopeammin. Ja noin. Huh. Se oli lähellä. Sitten pistetään tähänkin soihtu, koska heti tulee jo niin pimmeetä. Ja sitten taas mennään. No toivottavasti täältä nyt löytyis joku semmonen oikein kunnon luola. Vedetkin vois vaikka sinne mieluummin pallon. Oi, nyt on kiire. Nyt on nimittäin ihan oikeesti kiire. Ja justiinsa ei, huh. Tää nyt on vähän tämmöstä tylsää hommaa, mutta pitäähän se tämänkin jossakin vaiheessa tehdä. Noniin, ja sittenpä taas mennä. No nyt tulee ainakin kuparia vastaan, että se on ihan mukava. Ja sitten pitää taas seuraava hengitystunneli kaivaa tämä. Noin ja noin. Ja sitten kuparit tästä talteen. Paljonhan sitä muuten meillä on. 19, selvä.
Tähän vaikuttaa oikeastaan aika lailla isolta kuin pari lastilta. Noniin. Otahan ne nyt sit. No nyt se kyllä hyppää korkkeelle. Ja miksei se hakannu nyt tuolla kupari tuolta? Oi nyt. Jahu. Onneksi löydettiin nopeasti. Niin ja sitten taas mennään. Jes! Tuolla näkyy nyt kyllä jotakin. Jaha, nyt saavuttiinkin jo jonkin sortin luolla. Oho, tuo kyllä täytty vähän nopeasti, että... Noin. Ja... Viiämpäs tämä vesi tuonne. Näin ja... No eipä tota sielläkään ole mitään. Vai onko? No eipä tietenkään, oi... Tuo vesi kyllä nousi aika lailla innoittavasti ja... Noni! No hittoo jo, että... onko tuo hoppeita? Tää on hopoja! Noni! Ja tuolla on... Eihän se on vaan mikään hemmetin demon altari, mikä tuolla pitää tuota valoa. Hyppään nyt ja otan vähän happeja siitä ja sitten taas mennään. Ajaa, siinä olikin uurna. Mikä tuolla tuota valoa pitää? Aha, se olikin tommonen jellyfish vaan. Noin. Ja noin. Pitetään soittukin samalla ja nähdään, että missä ollaan ja... Noniin, tuossa luolassa kyllä pitää käydä vähän poikkeamassa, mutta näyttää kyllä vähän siltä, että sielläkään joku... Jähän se onkin zombeja veden alla tuolla. Pistetään nyt tuonne tuota vettä, niin pääsee tuo medusakin tuosta... Oman paikkansa. No niin, nythän se jo lähtee heti siellä uimaan. On se niin ilona. Jaha, sehän osaisikin tähän jo voltteja. Tässä luolassa ei kyllä tää jo ole. Noin. Älä tule lähemmäs. Kuinka paljon aika paljon energiaa kyllä pikkusella. Noin. Nyt. Onneksi pääsen takaisin ylös. Onko täällä mitään erikoista? On nyt kiva, jos löydettäis oikein semmonen kunnon luolasta. No, kaipa myös sitten voi jatkettaa vielä enemmän alaspäin. Aha, päästäänkö takaisin ylös piästä? Ja, noin. Ja... Tukitan tämä vielä tästä. Ja... Näin. Sittenpä jatketaan takaisin tätä matkaa. Mikähän tuo on muuten? Se olikin ihan pelkkää kiveä. No tästä tulee kyllä aika lailla tylsä jakso, jos me ei nyt löydetä mitään semmoista vähän kunnollisempaa luolla. Ja me ollaan kyllä tullut olemaan aika lailla pirun hankalaa päästä ihan tänne takaisin ylöskin, mutta nyt ei murre. Hetkonen, ihan koisin kuuluu, että joku semmonen erikoisempi ääni. Tuo on soihtu. Jos nyt edes jossakin vaiheessa porattais vähän raudan läpi, niin sekin olisi jo ihan mukava. Öp! Mennäisi jo henki loppua. Mitenkä syvälle meidän pitää mennä, että me löydetään jotakin? Hetkonen. Noni! Mihinkäs me nyt tultiin? Tämähän alkaa vaikuttamaan kiinnostavalta. No, hyppäähän nyt sinne. Ja sitten hämähäkin seetit siitä hittoon. Ja... Pistetään vaikka
tämä tähän. No niin, täällä on blinkruutti, eli se on jo ihan hyvä merkki siitä, että nyt ollaan vissi vähän tämmössä paremmassa. No niin. Yes, toinen sydänkristalli. Ai, Jeesus. Mistä hitoista tuo tuli? Aa, tuolta. Se on pitänyt huomata. No kerätään tämä ainakin tästä ihan pikimmiten. Ja se on tukossa. Yes. Okei. Pistähän se nyt siihen. Noni. Okei, mitäs täällä on? Ja täällä ei oo mitään. Surprise. No rautta nyt sen tässä löytää, se on ihan mukava. Okei, otan ne nyt siitä kerran vähän nopeammin, tai ei hukuta. Tähän täällä on lesser healing potioneita. Selviydyttäisköhän mä? Selvitti helposti. Hetkinen, mitäs tuolla alla oli? Jaha. Okei. Jaha, siellä onkin vissi vettä ja toinen sydän, tai kolmas vai monesko toi nyt oli? Yes. Ekana kuitenkin pitää tappaa tuo keltainen slimeä tosta. Tule vaan tänne, minä sinua pelkään. Ai. Sehän teki aika paljon damaa, okei. Okay. Ahaha, sinä et pääsekään tänne veden alle. Muuten minä olisin kusessa. Mitä menikö meillä kaikki suojelut? No en mä, no kyllähän mä vielä nähdään tuo kuitenkin tuosta. Noin ja... Yes, edistystä! No niin, mitenkä me nyt päästään tuonne takaisin ylös? Vielä tuokin tuosta. Ja puupalainen sitten siihen alle ja noin. Ai. Kaikki pitää hakata pois tieltä. Mä nyt niitä soituja. No, pistä se soittu nyt sinne. Noniin. Kuinka monta slimeä täällä oikeesti on? Ai. Missä se on? Nyt tuo puolelle. Nonni. Jes, lisää rautta. Näin. Kuinka paljon meillä muuta sitä jo on? 17, no niin. Yes, ja noin ja noin. Tähän polku ylöspäin. Mhm. Ja täällä on tyhjää. Ja täälläkään alla tuskin on mitään muuta. No kun paria nyt sen tässä löydettiin. Me ei mitään varmaan sitten kuolla, että me päästään tonne takaisin ylös. Ellei sitten Magic Mirroria löydetä. Okei, nämä tästä. Sitten pitää vielä tänne otettamaan kuparit ja sitten... Joo, mutta nyt valitettavasti joudutaan tekemään meidän ensimmäinen kuolema tässä Let's Play aikana. Koska en todellakaan aio kyllä nyt jaksaa enää rakentaa tuota polkkuu tonne takaisin ylös. Ja sinähän kuolet. Noin. Joten hukkumaan vaan. Tässä mä periaatteessa kerätän nää kaikki rahatkin tästä, mutta sittenpä vaan venaatta. No, hukuhan nyt noppemmin. Tanssitta vähän tällä samaa. Aloitko sinäkin hukku, sininen silmä? No niin, ja 3, 2, 1 nyt. Jaha. Nyt alkois vissi jo vähän keuhkoista ehkä vähän puristamaan, kun ei saa oikein tuota ilmaa. Ja 3, 2, 1 nyt. No. Mestari Jallu is sleeping with the fish. No. Näen mä. No niin, täällä taas. Oliko kärret ikävä? Minä en sitten ole mikään haamu, että... Tiedätpähän vaan. On nämä
barrikaadi tästä pois edestä. Käymä vähän sulattelemassa kaikenlaisia, mitä täällä nyt saa hankkaan. Menis nyt vähän nopeammin. Ja noin. Raudat tuli siinä. Oi, kupari tulee aika lailla paljon. Ja hopeaakin jonkun verran. Noniin. Sitten mennään tänne ylöspäin ja katsotaan mitä pystytään craftaamaan. Okei, raudasta voidaan tehdä kaikkea. Cooking pot. Ja sitten kuparia. Mikähän mä näistä oikein tehtäis? 15. 20 plus. Hitto, kaikki on liian kallista. Mikä näistä antaa eniten defense? Anna maahan ne hovet. Ja noin. Saattiinpahan vähän eri värinen paeta. Ani, mut sitten no. Iron Bros on 10. 8. Ehdottomasti. No noita kuparimiekkoja mä nyt enää tuskin tarvittaan. Joten ne myös sitten myyvään heti kun me saadaan merchantti tänne paikalle. Ani, mut nythän meidän pitää lähteä tuonne päin. Jaha. Ja sellainen näköjään slime on tulos. Mitä mies on laitettu ton kiinni? Seikkailu meitä odottakoon. Äläkä vaan Garrett tule ulos. Jos tonne alakulmaan tulee teksti, että Garrett has been murdered tai jotakin semmoista. Niin sitten hetkenä, eiks tuu raatta? Tarkistetaan. Joo, se on raatta. Yes. Näin. Nämä tästä. Jaha, sieltä se slime taittaakin jo seurata meitä. Karkuun! Ois on toi ihan kiva, jos täältä päin löytyis semmonen alku sille jollekin isolle luolalle. Kuten esimerkiksi tässä, mikä näyttää ihan luppaavalta. Jossa on rautaa heti tuossa. Katotaan nyt mitään kaikkea tää. Nää on soihtuja. Noniin. Ja ei. Niinpä tietysti. Olisihan se pitänyt arvata. Katsotaan tämä tästä pois, tämä. Kupari kerättää siitä. Oi! Ja nyt... Kuole. Miten se ei osu siihen? No niin, kahdella iskulla saadaan jo bullslaimin tapettua. Noin. No sinne taas kestää 4. Näin, siitä kerätään raudat. Mie nyt on vähän sen verran jo päättänyt, että mie aion tehdä näistä mun Terraria-videoista vähän pidempiä kuin nuo mun Minecraft-videot. Koska näitten... Jostakin syystä näitten lattaamisessa kestää paljon vähemmän aikaa. En tiedä miksi. Okei. Olisiko täällä mitään muuta kiinnostavaa? Auringonkukkia me nyt ei kyllä taiva... kaivata. No olisiko täällä nyt edes joku viidakko tai joku vaikka lunta tai joku semmonen? Näet aavikko. Seuraavaksi täällä tulee varmaan niitä vulttureita tai niitä no niin, siellähän jo yksi odottamassa tuolla, noin. Tähän me nyt sille tehtäisiin. Ei jaksa. Laitetaan takaisin kottiin. Sitten siellä asetetaan nuo meidän patsat tosta näin. Hypätään slime yli. Lähti väärään suuntaan. Ja aina tuon yli ei päästykään ja sehän alkaa heti jo tappaamaan minuunsa. Kiitoksiakin tästä. Olisiko täällä mitään muuta, mitä ei olla vielä huomattu, kun palataan tänne takaisin. Päästi vielä ylös. Noniin. Ja mie tajat siinä vaiheessa, kun saadaan asetettu ne patsat, niin mie saatan sitten lopettaa tämän videon, koska tässä on jo... Herran Jeesus, 30... Eiku... Hetkenä. 15 minuuttia. 20 minuuttia ehkä. Noniin. Ihan tästä on jo sopivan pitkä video kyllä tullut, mutta...
Meiköhän me asetettais ne meidän patsaan, mutta tämä on arkkupatsas. Se pistetään ainakin. No en minä nyt sitä siihen halunnut. Noin, ja... No vaikka siihen. Okei, okay, ja sitten mikäs tuonne? Pillar. Se me pistetään tuohon. Ja ne ei haittaa meitä yhtään tuolla taustalla, okei. Okay. Nyt tulee pikkuinen yskäsy taas, varoitan ihan etukäteen. Toivottavasti ei nyt kuulunut mitenkä... Blood Moon! Ei tätä. No niin, monesko tämä kolmas yö ja heti tulee jo Blood Moon. Ai voi hitto, kattokaa tätä vihollisten määrä. Mennään tänne. Avata ovi, tehdään tähän semmonen... No milläs me nyt tuota ihminen ja... Ja nyt! Antaa tulla vaan. On vähän voimakkaampaa kalustaa täällä nyt. Look at them die! Olis kiva, jos joku näistä korpaneista pudottaa ton bunny hoodi. Se on ainakin ihan hauska. Kuinka hiton paljon enkkaa niillä oikein on? Zombitkin kuolee helpommin kuin nämä hemmetin jänikset tässä. No ei pudottanut se, eikä se, eikä se. Noin ja... Yes, linssi. Tommonen. Ovi kiinni. Ja täällä se maahan. Ai että, kattokaa tota. Ne kuolee sinne aika lailla nopeasti. Ja eivät pudottaneet oikein niinku mitään semmoista erikoista. No niin, tulkkaahan työvuorostanne nyt täältä. No niin, tulkkaahan nyt, ei mulla koko päivä aikaa. Ja... Noin ja... Noin. No niin, kuolehan nyt. Delatkaa. Palkas tolla silmällä on vielä. 21 kautta. No se ei oo paljoo. No anna 12. Anna 2. Ja seuraavasta iskusta pääsee kuolleekin. Noin. Oi kiinni. Noni, lasit. Equipko. No, parempi se tämä on kuin ei mitään. Yeah! Ja sitten vähän muutakin. Ja siinä tuli yksi. Katsotaan mitä voi jolla tehdä. Eipä ole mitään. Minä haluan näinkään kyllä mitään tuhlata, että... Saanko nää kolme? Mennään. Very fast speed. Fast speed. Mitä? Hetkone, mistä sinä pääsit sisälle? Mistä hetkosta se pääsi sisälle? Tämäkö se oli tämä ovi, mikä on auki? Voi hitto! 5 melee damage. Joko. 4%. 4%. Ah, what the heck? Eihän tämä ja tavallinen. Voi hitto. Okei, eiköhän se tämä jakso ollut tässä. Seuraavalla kerralla jatketaan tätä puolustautumista näiltä hirviöltä. Kärret on täällä ihan yksikseen kuitenkin, että se on ihan turvassa. Siitä ei tarvi huolehtia. Mutta minä palun Mr. Jallu ja nähdään ensi kerralla täällä. Tai no, ensi kerralla nähdään Terrariassa sitten ensi viikon lauantaina. Mutta ensi kerralla nähdään sitten Minecraftin merkeissä, joten hei hei!